Nyt vittu perkele Jantunen! Sun iskästä tulee änäritähti. Suurin kaikista. Mä rakastan mua tähän. Chater. Mitä se on suomeksi? Mä rakastan sun. Tää homma lähtee rajuun nousuun. Oma tempo, Jarna! Mä en ikinä pääse maajoukkueeseen. Pääsettekö te? Päästi. Voi vittu, sä et voi tietää näitä paineita, mitä mulla on. Mulla on pakko onnistua. Se oli velkaa 80. Sä oot velkaa 100. Onhan sulla miljonäärikavereita lätkäporukoissa. Voi vittu! Mä tarvisin vähän apua.